Tervetuloa maailman historian ensimmäiseen Doc-verkeen. Meillä on täällä tänään teemana teknologia ja sen ympäristövaikutukset. Tuhoaako vai pelastaako teknologia tämän maapallon ja mitä nuorisotyöntekijänä pitäisi tästä asiasta tietää tai mistä olisi hyvä olla tietoinen. Ja me ollaan Jarnon kanssa haastateltu 15 henkilöä tässä vuoden aikana teemasta. Ja oikeastaan tämä koko Doc-verken nämä 2 ensimmäistä jaksoa niin on hyvinkin pitkälti pohjautuu näiden 15 haastattelun antiin ja niihin keskusteluihin, joita heidän kanssaan on käyty. Joo, ainakin minua itseään yllätti se, että vaikka tuntuu, että tästä aiheesta puhutaan ympäristön vaikutuksista, ympäristön ja siihen teknologian vaikutuksista ympäristöön, niin silti on paljon asioita, mitä ei ymmärretä. Esimerkiksi mikä on digitalisaation vaikutus ympäristöön ja paljonko se kuormittaa verrattuna esimerkiksi lentoliikenteeseen. Ja aika usein me ehkä mietitään sitä, että kun puhutaan vaikka ilmastonmuutoksesta, että ne on ne hiilivoimalat ja ne on niin kuin autot ja muut, jotka kuormittaa tätä meidän planeettaa, mutta kyllä yhtä lailla, niin kuin Jarno tuossa äsken sanoi, niin yhtä lailla niin datakeskukset ja YouTuben katselu tai Netflixin katselu, niin se kuluttaa sähköä ja millä se sähkö sitten on tuotettu, niin on silläkin aikamoinen hiilijalanjälki. Tässä ensimmäisessä Doc-verkon-jaksossa vieraat puhuvat paljon siitä yleisestä ilmastonmuutoksesta, mutta siellä mennään esimerkiksi siihen, että pitäisikö sananvapautta rajoittaa ilmastonmuutoksen takia. Ja meillä on Doc-verken rakenne on se, että kohta katsotaan yhdessä introvideo tai pieni johdanto, jonka myöskin meidän panelistit on katsoneet, jotka täällä Verken studiolla oli vierailemassa aiheesta keskustelemassa, niin katsotaan yhdessä se video, sen jälkeen katsotaan vähän mitä panelistit oli mieltä ja sen jälkeen on sitten vapaata keskustelua, eli jos teillä tulee mieleen jotain kysymyksiä tai ajatuksia, niin laittakaa ihmeessä YouTuben tai Facebookin chattiin, niin pyritään niihin sitten myöskin vastailemaan. Mutta lähdetäänkö me saman tien sitten videolla liikkeelle? Lähdetään katsomaan intro. Ihmiskunta ei ole aikaisemmin ehkä törmännyt tällaiseen asiaan, missä omilla teoilla voisi pystyä tuottamaan oman ikään kuin tuhonsa tällä tavalla hitaasti, että tietenkin jollakin tavalla aikoinaan ydinaseiden keksiminen saattaa olla vastaavanlainen asia, jossa ei tiedetty mihin voidaan päätyä, mutta se oli enemmän niin kuin yksittäisiä isoja ratkaisuja, pudotetaanko pommeja ja aloitetaanko ydinsota. Nyt kysymys on tämmöistä hitaasta prosessista ja siinä mielessä se on väistämättä vuosikymmenten isoin asia. Digitaalisuudella ja teknologialla on ollut suuri merkitys ilmastonmuutoksessa sekä ympäristömme että ihmisten hyvinvoinnille. Teknologia on kuitenkin ollut se, jonka avulla ihmiset ovat tuhonneet planeettaa. Onko siis digitalisaatio uhka vai mahdollisuus ympäristölle? Se on oikein käytettynä mahdollisuus, mutta se, että se on kiinni siitä, että digitaalisuutta voi käyttää niin monella tavalla. Eli se luo kyllä meille ratkaisuja, millä me voidaan vähentää päästöjä ja tehostaa materiaalien käyttöä ja muutenkin tehdä fiksumpia valintoja, mutta sitten toisaalta se myös antaa meille mahdollisuuden tietynlaiseen uuteen kulutukseen, se digitaaliseen kulutukseen, mistä ei vielä hirveästi ole puhuttu, eikä loppujen lopuksi sen ympäristövaikutuksistakaan ole niin selvyyttä. Että ehkä usein se digitalisaatio on silleen, että se ei ole ehkä tai että se isoin ongelma on ehkä siinä, että jos ei mitään vanhaa jää pois, vaan tulee vaan aina sitä uutta palvelua siihen lisäksi ja tilalle. Että siinä me ollaan ehkä vähän huonoja me ihmiset, että että jos me saadaan jotakin helpommin ja halvemmalla, niin me vaan hommataan sitä enemmän. Laskentatehot kasvavat koko ajan, tekniikka kehittyy, mutta samalla se kehitys imetään pois tekemällä entistä suurempia tietoteknisiä kokonaisuuksia. Eräässä Yleisradion esiin nostamassa tutkimuksessa brittiläiset tutkijat totesivat, että HD-tasoisen Netflix-elokuvan katselu käyttää energiaa yhtä paljon kuin tarvitaan 60 teekupillisen keittämiseen. Että se on semmoista kilpajuoksua koko ajan, että sitä mukaan kun energiatehokkuus paranee, niin ohjelmistojen koko kasvaa. Kun teknologialla yleensä pyritään lisäämään tehokkuutta,
niin sitten toisaalta, että kun me lisätään teknologialla jotain tehokkuutta, niin sitten perus se ajatus on, että kun joku prosessi tai tuote tai joku tulee tehokkaammaksi, niin silloin me kulutettaisiin vaikka vähemmän luonnonvaroja tai vähemmän energiaa. Mutta sitten käytännössä helposti tapahtuu silleen, että kun se tuote tai prosessi on tehokkaampi, niin sitten me kulutetaan sitä enemmän. Kyllä se materiaalismin korostuminen on varmaan ollut yksi ilmastonmuutoksen eteenpäin työntävä voima. Ja voi ajatella, että meidän yhteiskunta sen jälkeen, kun me ollaan saatu tämmöiset niin perushyödykkeet hoidettua, ihmisillä on ollut jääkaappia ja lämmintä kotona yöaikaa ja mahdollisuus hoitaa tämän tyyppistä asiat kohtuullisen mukavasti, niin voi ainakin niin teoriassa ajatellaan, että meillä olisi ollut sen jälkeen edellytykset suuntautua jollakin toisellakin tavalla. Ja sen viivan vetäminen on tosi vaikeaa. Mikä on välttämätöntä, mikä on hupia. Mutta että voi ajatella, että ihmisten kekseliäisyys olisi ohjannut meitä jonnekin toiseenkin paikkaan. Ja mä luulen, että se on edelleen mahdollista. Että se meidän niin kuin ikään kuin halu kokea uutta, innostua jostain, kertoa ketä me ollaan, voi toteutua paljon pienemmälläkin materiaalikuormituksella ja sitä kautta pienemmällä päästöjalanjäljellä. Jos ajatellaan, mitä oikeasti priorisoidaan ilmastonmuutoksen takia, mille laitetaan vaikkapa hinta tai mitä muita ohjauskeinoja nyt onkaan. Se on meidän vaikea kuvitella, että yhtäkkiä tämmöinen, voisiko sanoa, vapauden symboli, kuten vapaa tiedonvälitys, niin sitä alettaisiin rajoittaa kovin nopeasti. Ja toisaalta voi että siellä teknologia kehittyy varsin nopeasti ja ajatellaan, että meillä on niin tavallaan tietynlainen optimismi siitä, että siellä energiatehokkuus kasvaa, päästöt vähenee. Mutta samaan aikaan kyllä meidän pitää miettiä sitäkin vaihtoehtoa, että onko jossain vaiheessa niin, että jos teknologista ratkaisua ei johonkin löydykään, jos meillä ei olekaan yhtäkkiä vaihtoehtoista tapaa tuottaa jotain digitaalisen sisältöä ja sen levittämistä vähän päästöisemmin ja ihmisillä on hirveä tarve siihen, niin voi olla, että sinne tuleekin joku hinta sitten silleen, että johonkin tiettyyn aikaan vuorokaudesta, kun kaikki tarvittaisikin sitten isompi määrä sitä konesalitehoa siellä, niin yhtäkkiä sille tuleekin korkeampi hinta sille. Me voimme olla hyvinkin pian tilanteessa, jossa teemme uusia valintoja energiankulutuksen mukaan. Radikaalit siirrot johonkin suuntaan, niin ne niin kuin vielä odottaa itseään. Niin kuluttajilla kuin yrityksilläkin. Että mä itse niin kuin just tässä ICT-ilmastostrategiassa Suomen osalta niin pohdittiin sitä, että kysyttäisiin niin kuin kuluttajilta, että mistä olisi valmis luopumaan. Ja sitten siihen listattaisiin niin kuin YouTube, Fortnite, internetyhteys, telkkari, radio. Että jos joku pitäisi valita, niin mikä lähtisi? Ja se olisi mun mielestä hyvä, että siinä ajetaan ihminen niin kuin kulmaan, että tuumailepa tätä. Det är en bra fråga. Intressant fråga. Det är ju så att internetanvändningen så den genererar ungefär det är några fåtal. Ei pidä lopettaa digitaalisten palveluiden käyttöä. Netin käyttö aiheuttaa päästöjä, mutta internetin ja digitaalisen tekniikan kehitys vähentää enemmän päästöjä, koska ne edistävät energiatehokkuutta kaikissa yhteiskunnan toiminnoissa. Det sparar samtidigt utsläpp som är kanske i storleksordning. Mutta voiko teknologia kuitenkin pelastaa maailman? Ja, svar ja. Det tror jag att det gör. Kyllä, vastaa Rune Westergaard. Siihen vaikuttaa myös, kuinka nopeasti poliittisia päätöksiä tehdään. Jos päätökset ovat hitaita, riskit negatiiviselle ilmastonmuutokselle ovat suuremmat. Uskon kuitenkin, että ihmiskunta voi selviytyä tästä ja että uusi teknologia kehittyy yhä nopeammin, toteaa Rune. Voi ajatella tietenkin positiivisesti, että meillä on mahdollisuus ikään kuin muuttaa meidän teknologista perustaa nyt nimenomaan ilmastonmuutoksen ajamana ja muuttaa moni muu asia sitä kautta myöskin. Teknologia on aina se, joka välittää lopulta sen lopullisen ratkaisun, että kyllähän me ollaan lopulta ilmastonmuutoksen kanssa päätyä tämmöiseen tekemiseen sitä kautta, että meidän teknologia on kehittynyt ja me ollaan valistettu teknologian kautta aikoinaan fossiiliset polttoaineet käyttöömme. Teknologia on siis välttämätön välikappale, mutta se yksinään ei tule tätä koko peliä ratkaisemaan, että taustalla tarvitaan
politiikkaa ja ihmisten tekoja ja ikään kuin järjestelmien muokkaamista. Jotenkin tuntuu siltä, että parempi tulevaisuus riippuu siitä, miten poliittiset päättäjät ja muut ihmiset ovat valmiita luopumaan vanhasta ja panostamaan uuteen parempaan teknologiaan. On utopiaa, että luopuisimme tästä kaikesta teknologiasta, mikä meidän ympärillä on. Eli silloin teknologian pitää muuttua. Se on ihan selvä. Et jos mietitään, minkälainen meidän maailma oli vaikka 20 vuotta sitten tai 25 vuotta sitten, silloin oli kännykät tuloillaan ja miten paljon meillä on nyt muuttunut, meillä on mullistunut niin kuin yhteydenpito aivan täysin. Niin siinä on jo niin kuin iso esimerkki meille siitä, että paljon voi tapahtua esimerkiksi 20 vuodessa. Jarno, sä oot ollut vahvasti tässä mukana ja yhdessä tätä on tehty, mutta seuraavat panelistit, jotka me saadaan kohta vieraaksi videon muodossa, niin kerrotko vähän heidän taustoista? Joo, siinä katsotaan, että miten laitetaan yhteen tutkija, ympäristöasiantuntija ja yrityksen edustaja, ja vielä yrityksen, mikä edustaa tällaista teknologiaa, niin mitä silloin tapahtuu. Ja tapahtuu aika mielenkiintoista keskustelua, ja keskustelu jatkuu aika mielenkiintoisen loppuun asti, vaikka pituutta onkin melkein yli 40 minuuttia, taitaa olla kokonaisen tällä DocVerken toisella osalla. Joo, teillä kummasti keskustelua syntyi siinä, vaikka ajateltiin ehkä aluksi, että lyhyellä päästään, mutta eihän näin käynyt. Ja jotenkin tuntuu, että nämä 3 henkilöä sitten keskustelu jatkuu vielä senkin jälkeen, kun kamerat tuli laitettu pois päältä, koska nämä henkilöt eivät yleensä välttämättä aina kohtaa toisiaan, niin sitten aiheesta, ympäristöstä ja teknologiasta ja yhteistyön merkityksestä sitten jatkuu vielä sen jälkeen. Joo, ja tämä oli mun mielestä siinä mielessä mielenkiintoinen keskustelu, mitä he kohta käy, mitä nähdään, niin Jyri Tieto-Evryltä sanoi, että hän ei ole ikinä ollut tällaisessa konklaavissa käymässä näitä keskusteluja, että oltiin ensimmäiset, jotka sai nämä 3 henkilöä saman pöydän ääreen. Nyt me keskustellaan tässä keskustelusta, että pitäisikö laittaa pyörimään. Laitetaan video pyörimään. Muistakaa, voitte laittaa kysymyksiä koko ajan tuonne noin Facebookin ja YouTuben puolelle. Me vastaillaan täällä kyllä. Tervetuloa maailman ensimmäiseen DocVerkeen. Tässä ensimmäisessä lähetyksessä pohditaan ilmastonmuutosta ja varsinkin teknologian vaikutusta siihen. Meillä on tänään täällä mukana Antti Mäkelä, joka on ryhmäpäällikkö ilmastonmuutos- ja sää-ääri-ilmiöt ilmatieteen laitokselta. Tervetuloa. Kiitoksia. Sitten meillä on Jyri Kivinen, Vice President, Head of Energy, Utilities ja Tieto Evry. Kiitoksia. Ja sitten Eeva Furman Suomen ympäristökeskuksesta, joka on johtajana siellä. Ilmastonmuutos on ehkä yksi suurimmista tämän vuosikymmenten tai vuosisadankin asioista, ja siitä keskustellaan paljon, ja varsinkin internetin keskustelufoorumeilla keskustellaan myös siitä, kuinka ilmastonmuutos ei ole mitenkään totta tai ei ainakaan ihmisten aiheuttamaa. Onko sä, Eeva, joutunut tällaiseen keskusteluun koskaan, että sanotaan sulle, että ei ilmastonmuutos ole mitenkään totta eikä sitä tapahdu, että täällä on ihan kylmä talvisin? No en ole muutamaan vuoteen, mutta muistan kyllä niitä aikoja, eikä siitä hirveän montaa vuotta ole, kun vielä tällaisia asioita tuotiin esille. Mutta kyllähän sen lehdissä tietää, että aika paljon on ihmisiä, jotka edelleen kyseenalaistaa sen. Ehkä ei Suomessa, mutta muualla erityisesti. Mitä sitten, kun tutkitaan tällaisia muutoksia säässä, niin sä työssäsi varmaan kohtaat paljonkin tätä ilmastonmuutosta? Kyllä joo, että se on ihan, ja aika paljon niin kuin olen semmoisessa pitämässä niin kuin ilmastonmuutos kansantajuisesti tämmöisiä niin kuin esitelmää ja luentotilaisuuksia, niin kyllähän siellä sitten näitä myös on yleisössä silloin tällöin, ketkä niin kuin kriittisesti ja skeptisesti suhtautuu, niin sitten siinä saadaan hyvä dialogi aikaiseksi, mutta itse on tässä siis, että 2001 aloitin harjoittelijana Ilmatieteen laitoksella ja tähän munkin niin kuin työuraan nyt sitten mahtuu, että on päässyt niin kuin näkemään sen, miten se niin kuin aaltoilee se tavallaan se, miten niin kuin just tämä ilmastonmuutoksen skeptinen suhtautuminen, eli että siellä niin alkupuolella oli sitä, että ilmasto ei ole lämmennyt tavallaan, että ne mitkään mittaukset ei todista, mutta sitten kun nyt aukottomasti voidaan mittauksista
näyttää, että kyllä tässä nyt lämpötilat kohoaa kaikkialla maailmassa oikeastaan, niin sitten se on siirtynyt semmoisen toiseen aaltoon ja ehkä kolmanteenkin aaltoon ja muun muassa sitä, että okei, no se on lämmennyt, mutta se on nyt jostain muusta syystä kuin ihmisen syytä ja sit siihen. Mutta mä oon itse ajatellut niin, että melkein aiheesta kuin aiheesta, jolla otetaan valtava joukko ihmisiä, niin ainahan sieltä löytyy erilaisia näkemyksiä, että tämmöinen, ehkä nyt vähän hassukin esimerkki, mutta että joku vuosi takaperin oli tämmöinen joku yhteisö tai porukka, että maapallo onkin littiä eikä pyöreä. Ja siinä sitten tieteilijät yritti perustella, että ei, kyllä se on pyöreä, mutta tavallaan toiset eivät sitä niin kuin sitten ilmeisesti mitenkään voineet hyväksyä. Että se on nyt jotenkin maailmallista, että me ihmiset vaan nyt sitten ei aina olla samaa mieltä asioista. Lyhyesti vielä, että jos sanot, että mikä se ilmastonmuutoksen tai mikä se tilanne Suomessa on, miten se vaikuttaa meidän arkeen tai tulee vaikuttamaan? No tämä oikeastaan nyt voi lyhyesti sanoa, että tämä niin meneillään oleva ilmastonmuutos, kun siinä on kyse ilmaston lämpenemisestä, niin lämpimämpään suuntaan tässä Suomessakin sitten mennään. Ja etenkin voisi korostaa, että etenkin täällä Suomessa tai Pohjolassa, koska nämä pohjoiset alueet, Pohjola ja meidän niin kuin leveysasteen alueet, niin me lämmetään paljon enemmän kuin mitä maapallon ilmasto sitten niin kuin keskimäärin lämpenee, johtuen tästä sijainnista. Eli meillä nyt Suomessa sitten tulee korostumaan etenkin tämä niin kuin talvien aika nopeakin, niin kuin jos ajatellaan ilmastomittakaavassa, joka on siis tämmöinen hidas sään tilastointi, niin nyt tämä meneillään oleva lämpeneminen on aika niin kuin kuitenkin haipakkaa etenevä ja etenkin sitten just talvet täällä Suomessa niin kuin lyhentyy molemmista päistä ja sen sijaan, että niin kuin olisi enemmän lumisia talvia, niin onkin sitten vesisateisia ja harmaita talvia, etenkin täällä eteläisessä Suomessa. Että ne valkoiset ja pakkastalvet ei poistu, mutta niiden siis esiintyminen, ne niin kuin harvenee. Esiintymistodennäköisyydet sitten pienenee. Mitäs sitten, no nimensä mukaisesti Jyri, sä edustat tietofirmaa, joka tekee tiedon kanssa paljon tekemistä ja teknologioiden kanssa ja voisi katsoa myös sitä, niin kuin tuossa introvideossa vähän pohdittiin myös sitä, että se on ihmisten ja teknologian syy, että ilmastonmuutos tapahtuu. Kohtaatko se tällaista pohdintaa omassa yrityksessä tai yritysmaailmassa, että mikä vaikutus teillä on esimerkiksi ilmastonmuutokseen? No joo, että siis tänä päivänä se on niin pinnalla tämä keskustelu ja oikeastaan nyt niin kuin joka ikisen suuryrityksen ja vähän niin kuin pienemmänkin yrityksen niin kuin asialistalle noussut tässä aika rakettimaisesti viimeisen niin kuin 2 vuoden aikana, voitaisiin sanoa. Ja niin kuin mekin olemme niin kuin Pohjois-Euroopan niin kuin suurimpia niin kuin ICT-yrityksiä, mitkä toimittaa niin kuin ohjelmistoratkaisuja, niin kuin palveluita, digitaalisia palveluita, mutta pääsääntöisesti tietysti yrityksillä, ettei niinkään sinne niin kuin kuluttajasegmenttiin. Ja kyllä se niin kuin meilläkin näkyy siinä, että kun periaatteessa kaikki suuryritykset katsoo ja isot yritykset katsoo tällä hetkellä sitä omaa jalanjälkeä, eli se, että mikä se oma vaikutus on niin kuin siihen ympäristöön, onko CO2-päästöjä, mistä me hommataan energiamme, kierrätetäänkö me meidän niin kuin tarvikkeita, niin kuin tietokoneita tällaisia, mistä me ostetaan meidän konesaliin sähköä. Kaikki nämä on sitä tietysti, mitä me katsotaan niin kuin itse omaa toimintaamme, mutta niin kuin mutta myös muut yritykset sitten, millä on mahdollisuus vaikuttaa, niin isosti on noussut agendalle se, että aktiivisesti mietitään, että hei, miten meillä voi olla sitten se positiivinen kädenjälki, mitä me voimme tehdä oikeasti sitten, että onko ne sitten tehokkaampia palveluita tai älykkäämpiä palveluita sitten logistiikan tai energiahuollon tai minkä tahansa piirissä sitten, mistä voidaan sitten sanoa, että hei, että me katsotaan meidän oma tontti, mutta me myös autetaan muita pääsemään sitten niihin tavoitteisiin, mitä ne on. Ja tämä on niinku oikeasti tämä on iso asia, että se on niinku, jos lukee tänä päivänä yritysten toimintakertomuksia tai tavoitteita ja varsinkin pörssiyhtiöillä, mitkä ne on niinku julkisia tietoja, niin kyllä tämä ilmastonmuutos ja tietysti toimialasta riippuen sitten niinku CO2-päästöt on se niinku iso juttu ja niinku tehokkuus ylipäätänsä ja nämä kiertotalousasiat on tosi niinku, että melkein voisin sanoa, että omassa työssäni lähes niin kuin päivittäin törmään niin kuin näihin, että ne on niin kuin nousee asialistalla. Että näin se näkyy. Mainitsit tuon kädenjäljen, niin tosiaan puhutaan hiilijalanjäljestä, niin se tarkoittaa sitä, että mikä meidän oma vaikutus on ilmastonmuutokseen ja paljonko kuormitetaan, niin kädenjälki tarkoittaa sitä, että voidaanko esimerkiksi auttaa toisia vähentämään niitä, niin siitä päästään aasinsiltana esimerkiksi siihen, että
Mikä vaikutus esimerkiksi yhdellä ihmisellä voi olla tähän näin ilmastonmuutokseen? Jokaisen ihmisen vaikutus on olemassa, että siitä ei, ole niin kuin, siitä ei pääse minnekään ajattelemalla, että se on joku toinen, jonka pitäisi se tehdä, tai että pieni ihminen ei voi vaikuttaa, että siitä jokainen hiili ja hiilitonni vaikuttaa siihen, mitä tehdään, että siihen pitää jokaisen paneutuu. Mutta tuosta kun toit esille niitä kädenjälkiä ja jalanjälkiä, niin se tärkein on aika pitkälti se, että mikä on se vaihtoehto, ja sitä kautta pääsee niistä pois myös niin kuin yksittäinen ihminen, että jos miettii millä lailla voi aikansa käyttää tai jonkun asian ratkaista tai tarviiko se tehdä niin nopeasti, niin sitä kautta voi löytää semmoisen ratkaisun, joka voikin olla itselle helppo, ja silloin sitä ei niin hirveästi harmita, että jos mä teen, niin miksi jonkun toisen ei tarvitse tehdä, koska se tavallaan ei sitten enää tunnukaan niin kuin luopumiselta. Joo, ja tuohon voi kompata, että tämä on nyt vaan ihan tämmöinen oma henkilökohtainen ajatus, mutta mä luulen, että keskimäärin me ihmiset ollaan aika niin kuin huonoja luopumaan jostain sitten, niin kuin, että me ollaan saavutettu joku juttu ja elämä on helppoa, niin sitten vähänkin jos tuntuu, että tässä on pienikin riski, että nyt joudun tekemään jonkun vähän vaikeammin niin kuin lainausmerkeissä, niin sitten se heti niin kuin aiheuttaa jonkunlaisen vastareaktion. Ja siksi tämä ilmastonmuutos, niin kuin se on varmaan yksi syy, miksi tässä on niin kuin tavallaan vitkuteltu tavallaan nyt jo aika pitkään niin kuin maailmanlaajuisesti, että sitten joudutaan tämmöisiä niin kuin miettimään yksilötasolla ja päättäjien on vaikea tehdä ratkaisuja, niin kuin päätöksiä, koska sitten siinä on pelko, että minua ei enää valita sitten seuraavissa vaaleissa, kun joku riittävä massa sitten vastustaa. Että tämä on niin kuin hirveän monisyinen, niin kuin hankala lopulta, mutta sitten pähkinän olisi kuitenkin tämä lopulta niin kuin aika yksinkertainen. Jos jokainen ihminen yksilö vähentää sen hiilikuormansa minimiin tai nollaan, niin eihän sitten me ei olla tässä ongelmassa. Joo, no tuohon kommenttina. Tämähän on justiinsa se, missä teknologia tulee kysymykseen, että osoittaa se niin kuin henkilöauto, polttomoottori henkilöauto. Siis vaihtoehto on se, että kaikki luopuu ajamisesta, yksityisautoilusta. Tai sitten siirrytään puhtaampaan muotoon. No, tämä on sitten tietysti taas argumentoitavissa, että mistä tulee se akkumateriaali ja muuta ja onko se kestävää. Mutta näin niin kuin lähtökohtaisesti siirtyminen, niin kuin, että poltetaan jotain tähän sähköiseen niin kuin maailmaan, niin se teknologia on tehnyt sen mahdollisuuden niin kuin hypätä siihen. Että jos vaihtoehto on ollut se, että no, menet kävellen, käytät pyörää. Totta kai se on ihan mahdollista, niin kuin jollekin se voi olla se vaihtoehto, että no mä teen henkilökohtaisen valinnan ja aina pyöräilen joka puolelle ja sitten käytän julkisia, se on näin. Mutta sitten että jos se tarvitsee sitä yksityisautoilia, niin sitten se teknologinen puhtaampi vaihtoehto on olemassa. Toi, mitä sä viimeiseksi sanoit, on kaikkein tärkeintä, jos mä todella tarvin sitä autoa, niin sitten, koska kyllä niin se on hirveän iso ongelma, jos me lähdetään ratkaisemaan kaikkea silleen, että me ei vähennetä mistään, vaan korvataan se sähköllä, koska kyllä sen sähkön tuotantoonkin tarvitaan tosi paljon energiaa, eikä se välttämättä ole niin puhdasta, että tässä taannoin seurasi just miten eri toimialat Suomessa on lähtenyt tekemään näitä niin kuin, ilmastotiekarttojaan itselle, mikä on todella niin kuin hieno juttu, että niitä on tehty ja ne on tosi hyviä, mutta ne on kaikki miettinyt samoja ratkaisuja, jolloin kun me kaikki mietitään sitä yhteen samaa, niin sitten kun ne laskee yhteen, niin sitten se ei enää olekaan kestävää. Ja monet asiat, joilla me tuotetaan sähköä, ei ole kestäviä ja siinä on aika iso loikka, jos me jotain ne ratkaista. Ja sitten mehän puhutaan nyt vaan ilmastonmuutoksesta, mutta todellisuudessa ilmastonmuutoksen rinnalla on muutama muu aika iso kysymys, niin kuin biodiversiteettikato ja jätekysymys. Jätteihin liittyvät kaikki myrkyt ja meidän maapallon niin kuin eriarvoisuus, joka omalta osaltaan kanssa on niin kuin ruokkimassa näitä huonoja kierteitä. Ja jos me lähdetään vaan niin kuin jatkamaan sitä niin kuin ennallaan, niin mulle tulee aina vähän semmoiset pienet porsaat mieleen, joiden mökki sitten puhalletaan. Että mä näen, että sen positiivisen kautta ja se, että niin kuin sääntelyllä ja sitten yritysten niin kuin vahvalla toiminnalla
ja sitten kansalaiset ja yhteisöt yhdessä, jotka tekee niin kuin sitä semmoista isompaa muutosta kokonaan, että miten me eletään, on se mitä meidän pitää tehdä. Et mäkin mietin usein, että kuinka vanha mä oon, niin silloin kun mä synnyin, niin täällä oli 3 miljardia ihmistä ja täällä on kohta 10 miljardia, niin me ei tavallaan voida vaan koko ajan kasvaa. Näin mä näen. Joo, ja sitten tosiaan tämä, itse asiassa eilen pidin Porvoon lukiolaisille tai jollekin yhdelle luokalla heidän maantieteen oppitunti, kun se nyt oli, niin he on käsitellyt tätä ilmastonmuutosteemaa ja oli tämmöinen videoluento ja keskustelutilaisuus, niin siinä kyllä niin todettiin se, että, tai ainakin minä totesin, että tavallaan kyllähän tämä, niin kuin, jos nykynuoret tämän niin kuin pienestä asti ymmärtää ja ottaa niin kuin tosissaan ja ottaa nämä niin kuin teknologiat ja kaiken niin kuin ihan sinä niin kuin jokapäiväisenä elämänä, niin kyllähän sitten niin kuin, tämä on ihan ratkaistavissa. Siis mä toivon ainakin näin, että ehkä me sitten minun niin kuin ikäpolvi rupeaa olemaan sitten jo vähän, että se on keskimäärin aina vaikeampaa ottaa sitten äkkiä jotain uutta. Mutta ehkä nuorille se ei ole sitten, se niin kuin on ihan, ei tässä mitään. Ja tässä on ehkä ennen kuin varmaan seuraavaa kohta siirrytään, mutta että tuohon pakko sanoa se, että just tämä nuoriso ja se, miten heidän arvot on aika erilaiset tietyissä asioissa, miten niin kuin meillä vanhemmilla sukupolvilla on siihen, että, ja semmoiset tietynlaiset periaatteet siitä, että onko pakko omistaa asioita esimerkiksi. Ne ovat tottuneet semmoiseen niin kuin paljon niin kuin avarakatseisempaan niin kuin malliin, että ei ole pakko omistaa, sen voi lainata tai pystyy niin kuin käyttämään silloin kun tarvii, kun meillä se on ollut enemmän se, että se pitää olla oma ja se pitää olla tossa ja se pitää olla aina. Ja sitten nämä kaikki jätteiden kierrätysasiat ja tällaiset, että itsekin on sitä sukupolvea, kun niistä alkoi ensimmäisiä versioita, jotain pullon-kierrätystä ja muuta vasta niin kuin olemaan niin kuin tulossa. Ja nyt kun katsoo, niin nythän pystytään kierrättämään niin kuin aika iso osa niin kuin kaikesta ja se koko ajan paranee. Ja nyt tämä meidän uudet sukupolvet, niin ne on jo elänyt sitä ja se on täysin luontevaa. Ja sen jatkojalostaminen on myös sitten taas niin kuin helpompaa, mitä se niin kuin on ollut ehkä aikaisemmin. Mä kans uskon siihen, että olen jo tosi pitkään puhunut siitä, että nuoret on se, jotka tämän tavallaan tekee. Ja me usein puhutaan, että niin kuin sukupolvien välillä on se ikähaitari on tosi pitkä, mutta nykyään kun ihmiset tulee poliittisesti aktiivisiksi kauhean nuorina, ettei ne niin kuin jää sinne odottamaan, että ne tulee täysikäisiksi ja pääsee äänestämään, vaan se aktiivisuus alkaa jo niin kuin Greta Thunbergin iästä ja hänelläkin on paljon nuorempia seuraajia, vaikka niiden sloganiin kuuluu, että meidän lasten kuuluisi leikkiä, niin sehän on hyvin viisaasti itse mietitty ja se on osa sitä niiden politiikkaa, että ne tavallaan sanoo sen asian ja näin, niin jos nuoret niin kuin motivoituu siihen, niin se todella ne kykenee järjestämään nämä asiat paljon paremmin. Ja yritykset, että kiertotalous on paljon muuta kuin sitä jätteiden kierrätystä, että se alkaa siellä nimenomaan yritysmaailmasta, että miten niitä rikastetaan tai miten niin kuin käytetään toisten jätteitä ja yhdistetään niitä symbiooseiksi, niitä eri toimintamalleja, niin sieltä se tavallaan lähtee. Mutta kyllä se nuorilla on se käsissä, mutta toisaalta tässä tapahtuu niin nopeasti tällä hetkellä tähän ilmastonmuutokseenkin liittyen sellaista kehitystä, joka tällä hetkellä on täysin kestämätöntä, että jos me odotetaan edes muutamia vuosia, niin me koko ajan ladataan heille suurempaa taakkaa ratkaistavaksi, että me voitaisiin, koska me ollaan tämä ongelma tavallaan tuotettu, niin me voitaisiin niin kuin nyt hyvinkin nopeasti toimia, jotta heidän toiminta sitten ei olisi niin kauhean raskasta. Sehän on selkeää, että nuori sukupolvi nyt ei luota päättäjiin. Tälläkin viikolla uutisoitu, miten Britanniassa ja Suomessa on tutkittu, niin 67% nuorista on sitä mieltä, että kaikki päätökset ovat aika fossiilisia, tai siis päättäjät ovat fossiilisia ainakin aikakaudelta. Niin miksei sitä radikaalia tapahtumia tehdä niin kuin nyt tänä päivänä? Koska uskoo ainakaan nuorilla ole siihen, että mitä tänä päivänä tehdään, niin että se auttaisi heidän sukupolveaan. Miksei heti tehdä jotain radikaalia, miksei tehdä nopeasti asioita? No, jos vastaan tähän, niin raha. Raha on aika iso selittävä tekijä niin kuin tässä, että se muutos maksaa. Ja se, että niin kuin, jos katsotaan, että on se mikä tahansa muutos puhtaampaa teknologiaa, sillä on aika iso alkuinvestointi tarvitaan, jotta päästään niin kuin liikkeelle.
Ja sitten jotkut näistä liiketoimintamalleista, nyt on aika epämääräisesti tässä sanon sitä, mutta että menee aika moneen uusiin asioihin, on se sitten niin kuin puhtaisiin polttoaineisiin, synteettisiin polttoaineisiin tai vetytalouteen tai mihinkä tahansa tällaisiin asioihin, niin siellä on niin isoja alkuinvestointeja, mitkä on niin kuin liikaa yritykselle niin kuin itsestään niin kuin pistää, koska sitten ne liiketoiminnalliset edellytykset tehdä sillä liiketoimintaa ei ole olemassa vielä tietyllä tavalla. Tai ne on näköpiirissä, mutta ei uskalleta tai pystytä tekemään niitä päätöksiä. Siinä tarvitaan sitä poliittista tukea ja sitten niinku isompaa apua siihen, että niitä pystytään niinku tekemään eteenpäin. Ja tämä on hidas prosessi. Puhutaan tällaisesta niinku public-private partnership niinku mallisista, eli missä niinku julkishallinto plus sitten yritysmaailma pitäisi yhdessä pystyä ratkomaan näitä, niin se on hidasta. Siitä ei pääse mihinkään. Ja se, mikä siellä pyörii taustalla, on se, että miten tämä rahoitetaan tämä kokonaisuus. Ja tosiaan tämä, tosiaan tämä just, että tämä sana hitaus, niin se on sitten just se olennainen, niin kuin viittasitkin tuossa tavalla, että mitä enemmän tässä nyt niin kuin vitkutellaan, niin sitten tulevilla sukupolvilla se on niin kuin entistä suurempi työ sitten niin kuin tavallaan saada ilmaston lämpeneminen taittumaan. Tämä just niin kuin hyvä esimerkki, että jos meillä on nyt maailman yhteisöllä on tämmöinen yhteinen tavoite, tämä 1,5 asteen tavoite, Pariisin sopimus, näin. Niin tavallaan joka ikinen vuosi, mitä mennään tässä eteenpäin ilman, että tehdään niin kuin todella radikaaleja toimia, niin sitä enemmän meidän pitäisi sitten pystyä poistamaan sitä hiilidioksidia oikeastaan ilmakehästä, jotta me yleensä voidaan se tavoite sitten saavuttaa. Eli että jos, miten se nyt sanoisi, että jos ihan aikuisten oikeasti ihmiskunta tämän haluaa päästä näihin tavoitteisiin, niin sitten pitäisi olla niin kuin todella radikaaleja ne toimet. Se on vaan ihan niin kuin yksinkertaista matematiikkaa. Kyllä tämä politiikka on niin kuin tosi tärkeää, että usein ajatellaan, että politiikka on ja että regulaatio on jotenkin ärsyttävää, sellaista ylimääräistä, mutta se on se tavallaan, mikä tuo se reiluuden siihen, koska se tukee, siinä tehdään investointeja ja sillä ohjataan niitä tavallaan haitallisia tukia vähitellen alas. Että vaikka meillä on kiire, niin meidän pitää tehdä tämä hallitusti ja se edellyttää sen, että se ei mene hirveän nopeasti. Että me ajetaan niitä hissuksia alas ja sitten nostetaan samalla niitä tukia, investointeja ja sitten sen säätelyn kautta me pystytään niin kuin yhdenveroisesti tukkimaan sellaisia kanavia, että tavallaan kielletään, että me punaista päinkään ajeta autolla, että vähän samantyylisesti. Mutta se ongelma on tämä kansainvälinen yhteistyö, koska nämä ilmastoon vaikuttavat toimet meidän yhteiskunnassa. Meidän pitäisi niin kuin tehdä sellaisia järjestelmätason muutoksia, että esimerkiksi miten ruokaa tuotetaan tai energiaa tuotetaan tai kaupungit kasvaa, niin ne on niin kuin globaaleja, että jos miettii, mitä on tänä aamuna syönyt aamiaiseksi, niin okei, se kaurapuuro ehkä on, niin se kaurakin saattaa tulla muualta kuin Suomesta. Niin ne ketjut on niin pitkiä, jolloin me tarvitaan sitä kansainvälistä yhteistyötä ja se ei olekaan niin helppoa. Mutta tämä avainsana, just tämä järjestelmämuutos tuo meidät ajattelemaan sitä, että oikeastaan me ei pitäisi miettiä vain sitä ilmastoa, tai tietenkin sitä pitäisi miettiä, mutta me ei voida korjata sitä ilmastoa, vaan me voidaan korjata niitä meidän arjen asioita. Ja sen takia meidän pitäisikin kiinnittää huomiota siihen ruokaan ja näihin arjen asioihin, eikä siihen ilmastoon. Että tämä kuulostaa ehkä vähän vaikealta, mutta silloin kun me asetetaan joku yksittäinen tämmöinen ongelma meille niin kuin työstettäväksi, niin pieni ihminen kuin suuri valtio, molemmat on aika niin kuin alastomia sen edessä. Mutta sitten kun aletaan miettiä, että miten me voitaisiin jotenkin järkevämmin tosiaan vaikka tuottaa ruokaa, niin sitten se alkaa niin kuin elämään ihan eri lailla, koska siinä tulee paljon muitakin ongelmia. Me voidaan ratkaista sellaisia terveyteen liittyviä asioita ja ihmisten niin kuin sosiaalisiin asioihin, oikeudenmukaisuuteen, reiluuteen liittyviä asioita ja näitä muita ympäristöongelmia samaan aikaan. Ja sitten se alkaa niin kuin toimimaan se juttu. Puhutaan ilmastonmuutoksesta ja teknologiasta ja mitä voidaan tehdä, niin yksi on ruoantuotanto tai sitten polttomoottorit, että siirrytään sähköautoihin, ja sitten paljon on nostettu myös lentäminen, että mikä sen vaikutus on. Mutta esimerkiksi lentämisen vaikutukset ilmastonmuutokseen ovat pienemmät kuin koko
tietotekniikka tai ICT-teknologia tällä hetkellä, jos käytetään nettiä, niin se on suurempi. Niin tästä digitaalisuudesta ei kauheasti ehkä pohdita, että pitäisikö luopua juuri niin kuin tässä introssa jostakin Fortnitein tai YouTuben käytöstä, niin miten näette sen asian, että digitaalisuuden vaikutus sitten tähän ilmastonmuutokseen, niin pitäisikö niitäkin pohtia? Että on helppo pohtia sitä, mitä syö tai miten kulkee, mutta miten sitten, pitääkö meidän pohtia myös, että katsommeko YouTubea ollenkaan? No, itse lähtökohtaisesti en lähtisi sitä, niin kuin sanotaanko, sitä digitaalista kuluttamista on vaikea lähteä niin kuin rajoittamaan. Se on niin kuin ihmiskäytöksen muuttamista siinä vaiheessa ja sitä on vaikeaa muuttaa. Ja sitten kuitenkin on ymmärrettävä se, että missä ne isot vaikutukset sit loppupeleissä on. Totta kai ne on yksilövalinta, että katsotko se YouTube ja tällaisia näitä palveluita ja kuinka paljon sä sitä kulutat. Mutta sitten ne isot vaikutukset tulee kuitenkin siitä niin kuin yritysmaailmasta. Et se on kuitenkin sieltä nähdä päättää niitä kuitenkin, että mistä suurimman osan sitten materiaaleista, energiasta ja vaikka nämä logistiikkaketjut ja miten ne tulee. Ja tavallaan ehkä se, miten pystytään niin kuin vaikuttaa siihen, että se on tietysti tavallaan niin kuin osittain samaa mieltä siitä, että jostain pitää vähentää, jotta tästä niin kuin, tai jotain pitää rajoittaa, mutta se pitää tulla niin kuin ihmisistä itsestään tavallaan se. Ja yksi asia, mihin se digitalisaatio tässäkin auttaa, on itse asiassa se, että nyt on aika vaikea hahmottaa sitä, jos sä käytät sitä palvelua tai ostat sitä ruokaa, niin mikä vaikutus sillä on ilmastonmuutokseen tai CO2-päästöihin tai mitä. Ei sitä tietoa vaan ole missään oikeastaan heti saatavilla. Ja yksi asia sitten tietysti, mikä tässä pystytään niin kuin helpottamaan sitä, tuodaan sitä tietoisuutta, mitä enemmän sitä pystytään ihmisille kertoa, kun se käyttää niitä palveluita, ostaa niitä tuotteita, että mikä sen energiatehokkuus on, mikä on ollut sen valmistus niin kuin CO2-päästöjen niin kuin niin kuin impacti esimerkiksi. Ja sitä kautta pystytään lähteä vaikuttamaan siihen, että se ihminen sitten oma-aloitteisesti alkaakin katsoa niitä merkkejä siinä, että onko ne punaisilla vai vihreällä siitä, että paljon tämän palvelun käyttö maksaa tai paljon tämän tuotteen ostaminen oikeasti vaikuttaa sitten ilmastonmuutokseen. Ja sana ilmastonmuutos on niin iso asia, että ehkä siinä kohtaa pitää puhua sitten jostain tietystä asiasta, että on siitä CO2-ekvivalentteja, niin kuin paljon on tullut niin kuin päästöjä tai paljon on hyödynnetty jotain muuta. Paljon puhdasta vettä jouduttu käyttämään vaikka niin kuin tämän asian tekemiseen tai muuta. Ne pitää olla semmoisia hyvin konkreettisia asioita, mitä ihmisille voidaan tuoda, että tässä on tämä vaikutus tästä sun tekemisestä. Jos silloin se ihminen voi myös tehdä niitä järjellisiä päätöksiä, että mä haluan niin kuin tehdä asioita paremmin. Niin se on se, miten mä näen tämän, että tämä digitaalisuus niin kuin auttaa sinne. En niinkään sitä, että järjestelmällisesti aletaan niin kuin rajoittamaan, että ei saa kuluttaa, vaan se, että niin kuin tuodaan se päätöksenteko sille ihmiselle, että hei, jos nyt tuossa videolla sanottiin hienosti se, että jonkun palvelun kuluttaminen voi maksaa enemmän tiettyyn kellonaikaan. Niin se voi olla ihan oikeasti sitä, että siinä vaiheessa, kun meidän sähköjärjestelmä on enemmän sääriippuvainen ja meillä on ylituotantoa, alituotantoa jossain vaiheessa, niin kuin isoja loveja sähkön hinnassakin voi olla tosi isoja piikkejä, niin se voi mennäkin siihen niin kuin, ihan niin kuin oikeasti jossain kohtaan, että siitä näissä digitaalisissa palveluissakin voi olla sitten erinäköisiä hinnoittelumalleja siitä, että mihin kellonaikaan sitä käytetään. Mutta asia sitten on vielä erikseen se, että missä se palvelu tuotetaan, että jos mä katson tässä YouTubea tai Netflixiä, niin se pyörii jossain konesalissa Irlannissa tai jossain muualla Eurooppaa, missä tilanne voi olla ihan täysin eri, että sekään ei ole ihan näin yksiselitteinen asia, että se mitä sä tässä käytät, se on aika pieni energiakuorma sulla lokaalisti siinä, sulla on puhelimessa, mutta se iso energiakuorma voi olla toisella puolella maailmaa, missä se tulee se vaikutus siitä. Että tää on niin tavallaan niin kuin, se ei ole niin helposti konkretisoitavissa, että jos sä käytät sitä palvelua tässä, niin Suomen päästöt nousee tämän verran, vaan se päästö tapahtuu jossain ihan muualla hyvin todennäköisesti. Ja mikä se tilanne on siellä, niin se on sitten taas eri asia. Mutta onko meillä joku applikaatio kohta kännykässä, mikä kertoo meidän kulutuksen, tai että pystytään laskemaan ainakin tietoja, on kokeilu esimerkiksi Norjassa tehnyt? Että niin... Joo, eli me teimme semmoisen kokeilun siellä norjalaisten kuntien kanssa, missä alettiin keräämään ihmisten taloustiedosta, eli siitä, että mitä pankkitransaktioita, eli kun ostat jotain palveluja ja mitä tätä tietoa saadaan. Totta kai ihmisten hyväksynnällä, että ne halusivat niin kuin kokeilla. Niin teimme semmoisen applikaation, missä niin kuin jokainen ihminen näkee sitten
oman kulutuksensa, eli mitä ostat kaupasta tarvikkeita, mitä palveluita sä ostat. Kaikista näistä, jos niistä on vaan saatavilla se niin kuin loppupäästö, niin kuin tämä arvo, eli CO2 esimerkiksi, niin niillä ihmisillä pystytään näyttämään, että näillä arjen niin kuin toiminnoilla, mitä sä teet, mitä sä ostat, niin niistä saadaan yksi lukema kännykkään ja sanoo sulle, että sulla on niin kuin tämän verran, on tää sun nyt tämänhetkinen niin kuin jalanjälki tässä maailmassa. Ja sitten siinä on niin kuin tarkoitus myös mennä pitemmällä, että aletaan opastamaan ihmistä, että hei näin sä pystyt parantamaan, tehostamaan, vaan tekemään tiettyjä valintoja sitten erinäköisissä palveluissa ja tuotteissa. Ja tämä on nimenomaan sitä tietoisuuden lisäämistä, että se ihminen itse tekee sen päätöksen. Ei se rajoittaminen ei koskaan onnistu, vaan se, että se pitää tulla ihmisestä itsestä. Jos mä jatkan tästä, kyllä rajoittaminenkin onnistuu, mutta toi, mitä sä nyt kuvasit, mun mielestä se on just se, missä digitalisaatio on parhaimmillaan, että se tavallaan tuo tietoa ihmisille, ihmiset pystyy niin kuin havahtumaan siihen, ne myös havahtuu siihen, että kuinka paljon ne on istunut koneella ja mitä ne olisi voinut tehdä sen samaan aikaan, niin kun ne löytää sen tiedon siitä kännykästä, niin se on tosi hyvä, että Englannissa on myös näitä sähkön kulutusta, niin kuvataan silleen, että sä näet se reaaliajassa koko ajan ja mitä se maksaa, mikä sinänsä on aika julma, jos sulla on hyvin vähän rahaa ja sitten sä oot kylmässä talossa, niin se sinänsä ei ole aina välttämättä niin mukavaa, mutta se kuitenkin on sellainen hyvä tapa, jolla niin kuin pystyy näkemään ihan tähän ihmisten niin kuin muutokseen, mitä on tutkimuksessa nähty, niin oikeastaan kulttuuri voi muuttua ja voi muuttua aika nopeasti. Yleensä se muuttuu silleen ei tietoisesti, mutta se voi myös tietoisesti, mitä me tällä hetkellä yritetään muuttaa, niin semmoista tapahtuu, että silloin tosiaan joskus 50-60-luvulla, niin kun Suomessa ei saatu ravintoa tarpeeksi, niin rohkaistiin käyttämään sokeria ja sitten sokerin kulutus ihan siis naisten lehdet oli täynnä sellaista, että muista antaa sokeria lapsillesi ja se saatiin niin kuin ylös. Ihan samalla lailla meidän lihankulutuksella on hyvin lyhyt niin kuin historia loppujen lopuksi ja näin on niin kuin jotenkin ei ihan oikein sanoa, että esimerkiksi liha on aina syöty ja nyt siitä ei saisi luopua ja kyllä siihenkin puututaan tällä hetkellä ja yksi millä voi puuttua on hinta. Ja jos me mietitään digitalisaatiota, niin siinä meillä on just puhuttiin siitä, miten lyhyt tavallaan se aikaperspektiivi on siinä, että milloin se on tavallaan omaksuttu, niin yhtä hyvin siitä voi vähentää tai ohjata se jotenkin järkevään. Sitten viimeiseksi halusin vielä tuohon sanoa, että se on hirveän tärkeää tavalla, että me mietitään kokonaisvaltaisesti, että tavallaan siinä mielessä, kun me mietitään vaikka jotain YouTuben käyttöä, niin sen ilmastovaikutuksia, me voidaan miettiä vaikka sen laitteen vaikutuksia muuhun ympäristöön. Me voidaan miettiä tosiaan sen terveysvaikutuksia meidän aivojen kehittymiseen, meidän aivojen kapasiteetti tai meidän vanhenemiseen. Ehkä se inspiroi meitä niin, että me ei sairastuta johonkin aivojen tavallaan tylsistymiseen aikaisemmin tai sitten johonkin muihin terveysasioihin tai sitten siihen, että tosiaan, että mitä muuta me voidaan tehdä sinä aikana. Liikutaan tai nähdään kavereita tai jotain sellaista, niin että se on todella tärkeää, että me ei lokeroida näitä asioita ja mietitään vaan niin kuin sitä yhtä ongelmaa, joka on ilmastonmuutos nyt, vaan me katsotaan niin kuin semmoisessa isommassa kokonaisuudessa, että miten me halutaan, miten meillä on hyvä elää, miten mä haluan viettää mun ajan, jotta mulla on hyvä olla ja niin kuin sitä kautta rakentaa sitä, eikä tuoda tällaisia yksittäisiä ratkaisuja, niin rohkaisisin tosi paljon sen suuntaiseen, että mietitään enemmän sen oman hyvinvoinnin ja niin kuin muiden ihmisten hyvinvoinnin kautta niin sitä, miten sen elämän rakentaa, mihin sen aikansa käyttää, mihin rahansa käyttää ja mitä siitä seuraa. Itsekin koen sen aika mahdottomana yhtälön, että tullaan vapaata tiedon kulkua rajoittamaan koskaan, mutta hyvä tuoda niitä taustoja sieltä esiin ja esimerkiksi paljonko joku konesalit vievät energiaa tai mikä se teho on, mutta se on fakta, että tietenkin tämä lisääntyy koko ajan, tämä digitaalisuus ja tehot lisääntyvät ja tekoälykin on tuloillaan ja se toisaalta on lisää
tiedon käsittelyn määriä ja toisaalta vie paljon energiaa, niin pakko kysyä kerran, kun Antti on tuossa istumassa, että kun säätä ennustetaan, niin siinähän käytetään nykyisin aika paljon tekoälyä tai keinoälyä tai miksi haluaa sanoakaan. Niin pohditko koskaan tai pohditteko kollegan kanssa koskaan, että olisiko tässä parempi olla 10 viisasta päätä miettimässä, kun laitetaan tuo tekoäly tekemään niin kuin energian käytön kannalta? No kyllähän näitä meillä siis pohditaan. Ja siis itse asiassa tässä koko ajan taustalla on miettinyt, että nostanko tämä esille siis tavallaan, että vaikka nyt ilmastotutkimuksessa ja siis meteorologiassa yleensä sään ennustamisessa, niin siinähän niin kuin sitä paremmin voidaan tehdä asioita, mitä enemmän on laskentatehoa. Koska siis nämä ilmakehän dynaamiset niin kuin kaavat, mitkä niin kuin ilmakehän liikkeitä kuvaa ja vuorovaikutuksia alustan kanssa, niin nehän on siis semmoisia ratkaisemattomia yhtälöitä tavallaan, että tavallaan jossain määrin sitten niin kuin itse kokee, että okei, toivoo koko ajan, että voi kun tämä nyt kehittyisi ja pystyisin tämän tekemään paremman ja meidän ryhmä ja ilmatieteen laitos näin ja näin paremmin, mutta toisaalta sitten niin kuin tietää, että okei, että aina kun se menee eteenpäin, niin se vaatii kyllä sitten tavallaan niin kuin ympäristöllä tai niin kuin sitä energiaa tarvitaan niin kuin lisää. Mutta jotenkin tällä viikolla itse asiassa tuli mieleen jostain syystä, että mä oon aika usein käytän tämmöistä sanotaan, että siis että ihminen kävi kuussa silloin 60-luvulla, kun se nyt oli, siinä on niin kuin järjettömän kauan aikaa. Ja siinä oli niin kuin sen ajan huipputeknologiaa ja silti sinne niin kuin päästiin. Että kyllä mä luulen, että jos ihminen haluaa niin kuin teknologiaa valjastaa niin kuin silleen hyödyksi ja hyvään käyttöön ja näin, niin se on niin kuin, kaikki on mahdollista siis nykypäivänä. Mutta se on vaan nyt jotenkin hirveän niin kuin vaikeaa meille ihmisille sitten tehdä just niitä oikeita ja niin kuin mitkä olisi absoluuttisesti oikeita ja hyviä sitten asioita. Ja tutkimushan on tyypillisesti sellaista, että tutkimus nimenomaan ei tiedä, mikä on se lopputulos etukäteen, jolloin sä et voi niin kuin arvioida, että mun kannattaa vaan tehdä tätä, niin sitten tässä kuluu vähiten energiaa, koska sä et tiedä etukäteen, mitä sä löydät tietyllä tavalla. Totta kai sä tavoittelet jotain tiettyä. Sen takia se on tosi vielä vaikeampaa siinä tavalla tehdä niitä rajoituksia. Luonnontieteet tai niin kuin myös biodiversiteetin puolella on ihan vastaavia. Että kyllähän sielläkin niin kuin on big data-kysymykset, jotka pyörii. Ja Kyllä. Mutta peilataan tähän tekoälyasiaan vielä ja siihen, että mihin sitä hyödynnetään. Niin kyllähän tämä, siis vaikka tässä puhutaan nyt ilmastonmuutoksesta tässä kontekstissa, mutta tavallaan tämä energiatransitio, eli tämä siirtyminen niin kuin fossiilisesta niin kuin puhtaisiin energiantuotantomuotoihin, niin sehän on tavallaan osittain tapahtumassa myös hyvin taloudellisista syistä. Ei ainoastaan siitä, että on ilmastonmuutos ja siitä taklataan, vaan oikeasti ne puhtaat uudet teknologiat on myös taloudellisesti niitä kaikista järkevämpiä tapoja tuottaa energiaa tänä päivänä. Mutta siinä tulee tietysti sitten varjopuolia, että niin kun, koska silloin kun mennään sääriippuvaiseen sähköntuotantoon, niin silloin vaaditaan sitten erinäköisiä taustajärjestelmiä ja tukirakenteita siihen, että sulla tulee sieltä töpselistä sitä sähköä oikeasti silloin, kun sen tarvit. Ja siinä tämä tekoälykin jatkossa varmasti näyttelee suurempaa roolia, että puhutaan niin kuin isosti koko energiajärjestelmän hallinnasta, että sitä pitää niin kuin, tänä päivänä se on helppoa, oli ainakin helppoa, nyt alkaa olla jo ongelmiakin jossain osissa. Perinteisesti on helppoa, että jos säädät voimalaitoksesta vähän nappia lisää, niin enemmän tehoa, mutta et sä saat tuulta tai aurinkoa tai muuta niin vaan säädettyä, että sit pitää alkaa rajoittaa tiettyjä asioita ja pitää sitten ymmärtää, että koska energiaa voi käyttää paljon ja sitten varautua niihin ennakkoon eri tavalla. Ja tässä tämä tekoälykuvio, mitä työ käytätte nyt niin kuin ilmastomallien laskemiseen, niin tässä voi puhua ihan tällaisesta niin kuin energiasäästä siinä mielessä, että koska sitten ja miten pitää varautua, että se on ihan oma niin kuin tieteenlaisensa sitten taas energiasektorilla. Että mikä se on. Joo, ja teknologia, mä luulen, että sitten tavallaan tämä, siis jos ajattelee tätä vaikka just aurinkotuulivoimaa, siis että tämä meidän luonto tarjoaa tai universumi tarjoaa oikeastaan niin kuin rajattomasti tämmöistä käyttövoimaa, mikä oltaisiin voitu periaatteessa ottaa aikoja sitten niin kuin käyttöön, jos oltaisiin siihen alettu satsaamaan. Niin se, että kun vaan niin kuin keksittäisiin fiksusti se varastointi, että vaikka täällä Suomessa, että just se, että omakotitalomme saisi sitten sen
kesän aikana valtavasti säteilyä, niin kuin sen kerätyn säteilyn varastoitua talven pakkasille, niin sehän olisi ihan loistojuttu, siis niin kuin aivan mahtavaa. Ja en niin kuin näe mitään, etteikö teknologia sitä sitten lopulta aika nopeastikin varmaan ratkaise, mutta... Siis se on juurikin näin, että siellä on yksittäisiä tällaisia teknologisia niin kuin hyppäyksiä, jos pystytään tekemään tietyissä asioissa. Ja ne ei tarvitse olla niin kuin hirveän isojakaan enää tänä päivänä. Niin me ollaan niin kuin aika eri tilanteessa nyt tietysti. Jos tänä päivänä katsotaan, että mistä maailman päästöt tulee, niin ne tulee energiasta käytännössä. En nyt muista prosenttilukua, koska 70% kokonaisuutena tulee maailman päästöistä niin kuin energiantuotannosta tai siihen liittyvistä asioista. Että jos tämä varastointiongelma saadaan niin kuin ratkottua erinäköisillä teknologisilla niin kuin ratkaisuilla, niin silloin ollaan niin kuin jo todella isoja hyppäyksiä tekemässä eteenpäin. Ja sit, mitä tässä ollaan puhuttu, nämä kuluttajien digikuluttaminen ja tällainen, niin ne on niin kuin pisara meressä siinä kohtaa, kun nämä asiat ratkeaa. Että pitää ymmärtää myös se konteksti, että paljon me nyt pistetään paukkuja siihen, että totta kai se on tärkeää se, että opastetaan ihmisiä just nämä, että tuodaan ihmisille omaa niin kuin ilmastovaikutusta, tietoisuutta. Ne on tärkeitä ja niitä pitää tehdä. Mutta sitten jos katsotaan, että missä halutaan nopeasti päästä isoon vaikuttavuuteen, niin silloin on nämä kysymykset, tämä varastointiongelma ja muut. Ne kun ratkaistaan, niin sitten sanotaanko, että tulevaisuus näyttää huomattavasti positiivisimmalta. Joo, kyllä mäkin näen tämä digitalisaatio jotenkin positiivisen kautta, että ehkä vähän erikoistakin, että sen kautta tavallaan mietitään niin hirveästi sitä vaikka nuorten ilmastovaikutuksia tai ekologisia vaikutuksia kokonaisuudessaan, mutta se on hirveän hyvä olla tietoinen siitä, että usein ajatellaan, että okei, että mä en nyt kuluta mitään, kun mä katson vaikka tätä YouTubea, kun taas muut menee ostaa jotain bling-bling-juttuja, niin mä katson tätä, että se myös kuluttaa ja että siellä on isot koneistot takana. Se on hyvä se tietoisuus siinä. Palaisin tähän sun kädenjälkiasiaan, mistä sä silloin aloitit, niin siinä, että sinänsä, että kun meillä on digitalisaatio, niin että sitä hyödynnetään jotenkin fiksusti, että totta kai viihde tietyllä tavalla on ihan hyvästä ja se voi myös avartaa maailmaa ja näin edelleen, mutta että jotenkin just sen kielteinen vaikutus sitä kautta, että siihen uppoutuu ja sitten sitä kautta tavallaan ei ole niin ilmastorasitteinen, kun käyttää sitä, niin että sen muut negatiiviset vaikutukset on tosi suuria. Mutta sitten siitä kädenjäljestä halusin sanoa, että esimerkiksi just mitä esimerkiksi kehittyvissä maissa, niin nämä kännykät on tuonut hirveän monia asioita. Ne on auttanut niin kuin erilaisia startuppeja, naisten startuppeja toimimaan siellä vaikka ilmastoasioissa siellä. Hyvin erilaisia asioita tehdään, vaikka esimerkiksi näitä, mitä kerätään jätteet, kerätään akkumateriaaleja, niin ne ehkä ilmasto, mutta tätä kokonaista ekologista jalanjälkeä. Ja sitten siinä startupeissa se, että ne naiset saa siihen pankin, siihen kännykkään ja se, että se toki on riippuvainen siitä sähköverkostosta, mutta se edelleen kuitenkin on niin kuin semmoinen, että se ei romahda kokonaisuudessaan, jos se hetkeksi katkee, että siellä on tosi isoja sellaisia eriarvoisuusasioita, mitkä on sillä pystytty ratkaisemaan. Kun siellä vaikka jos on avioliitossa niin, että nainen hankkii sen elannon ja miehet haluaisi sen rahan johonkin aivan muuhun, niin se nainen kykenee sen kännykän kautta suojaamaan rahansa. Tämmöisestä on paljon tutkimuksia myös olemassa, että nimenomaan se, että sitä kädenjälkeä tehdään eri puolilla. Sitten on näitä kiertotalouden asioita, tai sanotaan tällaisia tuotantoketjuja, jos mä palaan niihin ruoka-asioihin esimerkiksi, niin sä pystyt huolehtimaan sen ketjun niin kuin jäähdytyskoneistot tämän digitalisaation kautta erilaisten laitteiden avulla. Pystyt sitä hallitsemaan sillä lailla. Tai sitten sanotaan vaikka, että kun me halutaan tietää, mistä jotkut tuotteet on lähtöisin, joka myös liittyy näihin asioihin, mitä on niin kuin kiinnostusta, niin siinä pystyy käyttämään erilaisia markkereita ja siihen taas tarvitaan nämä eri digitalisaation niin kuin keinot. Tästä on kommentoin vielä, niin se on niin kuin, tämä niin kuin alkuperä
niin kuin varmentaminen ja todistaminen ja sen koko logistiikan niin kuin seuranta, niin sehän on niin kuin tässä maailmassa niin kuin se, niin kuin missä digitalisaatio on niin kuin parhaillaan, että nyt teknologisilla ratkaisuilla pystytään oikeasti, jos otetaan joku vaikka niin kuin metsä- tai biotalousesimerkki tästä, niin me tänä päivänä Suomessa melkein voidaan sanoa niin kuin puun tarkkuudella, että mistä joku lauta on niin kuin tullut ja missä se materiaali on tullut, mitkä on ollut ne päästöt siinä. Niin kuin, ja tätä kun päästään niin kuin pitemmälle vietyä vielä, niin kuin, ja siellä on paljon niin kuin tehtävissä niin kuin tossa. Ja tavallaan se on myös edellytys siihen, että sä saat sit sen lapun siihen sun vesilasiin tai kynttilään tai pöytään, että tämä valmistuskustannus on ollut tämä. Että, tai tähän materiaaliin on sidottu X määrä CO2 esimerkiksi. Niin se on edellytys siihen, että sä saat sitä, että sitä loppukäyttäjää, sitä meitä ihmisiä, kuluttajia, saadaan se data nyt johonkin, että tässä on mun niin kun, ilmastovaikutus niin kun, tällä hetkellä minun oman kulutuksen mukaan. Mutta jotta se tieto niin kun, on tullut siihen pisteeseen, niin se on äärettömän pitkä se niin kun, ketju siellä taustalla, mitä on pitänyt seurata asioita ja tehdä niitä ratkaisuja, että niin kun, saadaan kaikesta, koska tässä globaalissa maailmantaloudessa niin nämä pienemmänkin asian niin kuin tekemiseen, niin sieltä tulee monesta eri maasta ympäri maapalloa palasia ja komponentteja ja tällaisia. Ja se ei aina ole niin yksiselitteistä, että ymmärretään, että mistä ne on tullut. Tämä on just totta. Meillä tehdään tutkimusta aika paljon yhteistyössä koulukeittiöiden kanssa, tai sanotaan kuntien keittiöiden kanssa, miten ne pystyisivät vähentämään ilmastopäästöjä ja samalla tuomaan niin kuin kasvispohjaisempaa ravintoa ja sitä kautta vähentää sitä ilmastopainetta, niin kun he sillä 2,60 € pyrkii tuottamaan näille koululaisille ruokaa jokikisena vuotena, päivänä vuodessa tai ainakin kouluvuoden aikana jokaiselle lapselle ja tehdä siitä, että se on ravitsevaa ja tehdä siitä, että se on niin kuin edullista, että lapset myös syö sen, ettei mene mäkkärin sen sijaan, niin siihen, että ne saa sen laskettua, niin tarvitaan tosi paljon niin kuin digiapua, mutta myös sieltä tietoa sieltä niistä tuotteista itsestään, niin kuin sieltä, että se on laaja semmoinen yhteistyö näiden tehtaiden tuottajien ja sitten sen teknologian ja sitten näiden koulukeittiöiden välillä. Että jos ottaa vaikka yhden purkin, mitä jos nyt sanoo vaikka jotain, mitä pistetään vaikka johonkin meksikolaisiin takoihin, jotain näitä guacamoleja tai jotain, ja lähtee katsoa, mistä ne eri tuotteet on tullut ja mitä niissä on, niin ne on kyllä, se on uskomaton se kirjo. Puhumattakaan sitten, mistä se purkki on tehty ja sen tarrat ja mistä se tarran liima, ja siis se on tosi iso ja iso verkosto. Tähän loppuun mä haluaisin tehdä hyvä aasinsilta tuosta ruuasta, ilmastontekosopan, missä on ainesosia siihen, että miten päästään positiivisiin ilmastontekoihin. Mitä te ottaisitte, mitä siihen reseptiin kuuluu? Lähdetään niin kuin Eevasta tuonne eteenpäin, että mitkä ne ainesosat kertauksena, mitä tarvitaan positiivisiin ilmastotekoihin, jotka inspiroisivat sitten ihmisiä muutokseen? Ainakin semmoinen motivaatio, että haluaa tehdä sen ja näkee sen tärkeäksi ja näkee, että se minne haluaa mennä, niin on jotenkin sellainen positiivinen, että on positiivinen niin kuin tulevaisuuden kuva, sen mä sanoisin. Antti? No, mä voisin sanoa, että tavallaan ajattelee vaikka omaa terveyttänsä, niin se käsittääkseni niin kuin todella monet asiat, niin kuin me tehdään täysin älyttömiä asioita, poltetaan tupakkaa, siis tämmöisiä, mitkä niin kuin sotii tätä vastaan. Mutta jos lähtisi ajattelemaan sitä, että miten minä voisin elää terveenä, onnellisen elämän, niin siinä jotenkin siinä samalla sit aukeaa semmoinen, että kävelen paljon ja kuntoilen ja menen mieluummin kävelen portaat ylös, kun menen hissillä. Tai siis tämmöisiä ihan niin kuin yksinkertaisia juttuja, niin sitten sitä kautta voisi niin kuin vaikka lähtee. En sano, että minä olisin tästä mitenkään malliesimerkki, mutta siis tätä voi hyödyntää joku muu. Mitäs Jyri sä laittaisit soppaan? Yhteistyön lisääminen. Siis oikeasti joka ikisellä tasolla,
jos mietitään sitä, että jos ihan näitä velvoitteita, niin meillä tulee tällä hetkellä EU-tasolta velvoitteita, tulee niin kuin päästömääriä ja rajoituksia ja muita oikeuksia. Sitten tulee Suomen valtiolle tulee nämä velvoitteet ja tällaiset. Valtio jalkauttaa ne kaupungeille. Kaupungit on sitten miettii, miten me itse näitä hoidetaan. No kaupungit jalkauttaa liikelaitokselle, liikelaitokset jalkauttaa yrityskulttuuria ja kukaan oikeastaan keskustele keskenään, että mitähän tässä tapahtuu. Ja meillä on satoja kaupunkeja Suomessa, mitkä kaikki tekee niin kuin ihan omia juttuja ja kukaan ei keskustele keskenään tai sitten vielä pohjoismaisella tai eurooppalaisella tasolla. Niin se yhteistyön määrä on yllättävän vähäistä niin kuin siinä, että mitä on ne oikeat ratkaisut, miten niihin päästään, mitä voitaisiin tehdä yhdessä. Ja pelkästään ihan yrityksetkin, mitä ne pystyy yhdessä tekemään julkisen sektorin kanssa. Siinä on hyviä avauksia ollut totta kai, mutta silti sen lisääminen niin kuin eksponentiaalisesti olisi niin kuin aivan täysin kriittistä, että näissä päästään eteenpäin. Että niin kauan kuin jokainen segmentti täällä nysvää omissa kulmissaan näitä omia ratkaisuitaan, niin ei se siitä edisty. Pitää olla isompaa, niin kuin mitä tehdään. Mä lisään tähän ilmastosoppareseptiin vielä tämän DocVerke-jakson katsomisen ja haastan teidät jakamaan myös eteenpäin ja pyytäkää katsomaan tämä vaikka pienellä päätelaitteella, koska se kuluttaa vähemmän kuin iso ruutu. Tämä oli ensimmäinen DocVerke. Kiitos teille. Sellainen soppa. Lopussa tuossa kaavailtiin reseptiä ja sieltä löytyi motivaatio, omaa terveyttä ja yhteistyötä. Ehkä siihen lisäisin vielä juuri sen teknologian, koska teknologiasta on puhuttu aina, miten laitetaan teknologiaa ja lähinnä sitten ehkä se kysymys on, että miten motivoidaan sen teknologian käyttöä. Edelleenkin jää joku sellainen fiilis, että tieto lisää sitä tuskaa niin sanotusti, että tuntuu, että edelleenkin mennään kauhean hitaasti. Mennään hitaasti ja se mitä mä oon oppinut tässä nyt matkan varrella on se, että mä olen yrittänyt rajoittaa omaa Netflixin käyttöä, YouTuben käyttöä ja Facebookin käyttöä, kun mä oon jotenkin niin kuin tajunnut sen, että kuinka suuri merkitys noilla kaikilla datakeskuksilla on tässä niin kuin mun pienessä kuplassa ja mun pienessä maailmassa, että niillä mun pienillä teoilla niin ei ole niin kuin suurta merkitystä, mutta niin kuin Eva Furman sanoi, että sitten taas kun yhdistetään monien ihmisten pienet teot, niin sillä on suuri merkitys, niin kyllä mä oon yrittänyt nyt jotenkin niin kuin rajoittaa omaa teknologian käyttöä niin, että en turhaan jätä YouTubea taustalle, mutta tuossa videolla kukas se oli meidän haastateltavista tuossa introssa kysyä, että mistä luopuisit, niin mistä sä Jarno luopuisit? Niin taisi olla Pärsäsen Matti, mikä luetteli näitä Fortnitea, YouTubea, jos tarkoitat digitaalista jutuista. Onko pakko vastata? Siis tähän tilanne voi jossain kohtaa tulla vastaan ja että pitää luopua jostain, mutta kyllä mä itse videoita tykkään nauttia, mutta kyllä se varmaan se tiedon välitys, chatti ja tällainen, niin luovutaan nyt YouTubesta sitten. Se on YouTube-menoa sitten. No. Mutta se, että joudutaanko tällaisia valintoja tekemään ja yksi haastava, mitä mä oon oppinut tässä kanssa, että sitä jos mä haluaisin tietää omaa kulutustani tai varsinkin jos joku nuori haluaisi tietää, että miten se kuluttaa, niin sitä on oikeasti aika hankala saada. Ja varsinkin kaikki nämä mittarit, kun ollaan aikaisemminkin puhuttu, niin ne liittyy juuri aikuisiin, että miten, millä liikut. Tämäkin keskustelu lähti käyntiin, tai oli paljon keskusteltu, että vaihdetaan sähköautoon. No nuoret ei kauheasti vaihda mihinkään sähköautoon sitä, eikä teot ole siinä puolessaan, niin kuin ei pysty tekemään niitä tekoja. Ja se välillä tuntuu niin kaukaiselta tavallaan se ajattelumaailma, siis varsinkin varmaan nuorten kohdalta, just se, että sä et pysty vaikuttamaan siihen, että millä teidän kodin sähköt tuotetaan, koska se on isä ja äiti, jotka niihin vaikuttaa. Mutta kyllä mä ajattelin jotenkin, niin kuin, sit jos mietitään niin kuin nuorisotyöntekijän roolia, nuoriso-ohjaajan roolia, niin on se niin kuin valistus tässäkin mielessä, että ei se vaadi sitä, että kodin sähköt pitää vaihtaa niin kuin siitä hiilivoimasta sinne niin kuin tuulivoimaan tai vesivoimaan, vaan enemmänkin ehkä se, että jotenkin niin kuin tuodaan tietoiseksi se, että myös nämä pienet jutut on merkityksellisiä. Joo, ja se, että
tietenkin tässä on se, että mitä useampi sitä tekisi, niin se vaikuttavampaa on. Ja jotenkin sitten tuntuu se, että ei tiedetä vielä, että tälläkin kun te katselette tällä hetkellä sitä YouTube-videoa siellä, niin sekin vaikuttaa tähän näin. Niin, että millä te katsotte tätä videota? Niin. Että esimerkiksi kännykällä katseleminen on ilmeisesti energiatehokkaampaa kuin sitten tällaisella tietokoneella tai muualla. Ja sitten taas riippuu se, että onko kännykkä yhdistetty VLAN-verkkoon vai onko se tuossa 4G, 5G-verkossa, niin silläkin on iso merkitys. Ja siihen laitetaan miljardi ihmistä katsomaan YouTubea, niin siitä saa jo aikamoisen energiapaukun. Mutta edelleenkin, oliko se Eeva tai joku muukin tässä mainitsi niin kuin se, että se tulevan sukupolven tai nuorten päälle lasketaan niin paljon sitten toivoa siihen, että ne nykyiset päättäjät ei välttämättä pääse ja raha ratkaisee, niin kyllä se aikamoista taakkaa lastataan sitten taas sinne. On, ja niin kuin mun mielestä tuossa Jyri aika hyvin sen sanoi, että raha on se ratkaisevin tekijä tuossa. Ja niin kuin tuossa introvideossa näkyy Rune Vestergaard, jonka koko haastattelua ei nyt tässä yhteydessä nähty, mutta meillä on tulossa myöhemmin Rynen koko video julkisuuteen, niin Ryne esimerkiksi paljon puhuu siitä, että kaikkein tärkein motivaattori on se raha monessa mielessä, että jos pystytäänkin tekemään ympäristöystävällisemmin, mutta samalla kustannustehokkaammin asioita, niin totta kai yritykset tekee niin. Niin. Kyllä mä uskon siihen puhtaaseen teknologiaan ja että se tulee olemaan taloudellisestikin järkevää. Kyllä mä haluan kaikista sähköyhtiöistä eroon ainakin itse ja tuottaa omat sähkötkin, jossa tulee olemaan mahdollista ja taloudellisesti itselle järkevääkin. Se omasta sen motivaatiosta, niin kuin tuossakin puhuttiin, niin kuin siitä se lähtee ja miettiä sen oman kautta ja oman hyvinvoinnin kautta. Ja sitten kun se on mahdollista, niin sitten se planeettakin ehkä pelastuu. Tai kyllä pelastuu. Kyllä pelastuu. Ja me tullaan näkemään seuraavalla DocVerke-jaksolla, että miten Verke tai miten me ollaan hyvitetty tämä meidän hiilijalanjälki, mikä on aiheutunut tästä, kun tätä ohjelmaa on tuotettu. Meidän reissut ja kuvausmatkat ja sähköt ja lamput ja kaikki mahdollinen. Mutta ollaan yritetty parhaamme se hyvittää, mutta mä jotenkin jäin miettimään sitä, että miten mä voisin hyvittää mun jokapäiväisen teknologian käytön, niin miten sä, Jarno, hyvität sun teknologian käytön ja varsinkin kun sä oot semmonen kovan luokan konkari kaikessa teknologian käytössä, että sun ansio ja työ ja elämä on tuolla jossain verkossa. Tuntuu, että mä lisään mun teknologian käyttöä koko ajan, sähkön käyttöä ja kaikkea muutakin. Mutta sellaisissa yksinkertaisissa asioissa, mitä sitten mä asun kaupungissa, pystyn valitsemaan niitä kulkuvälineitä, että millä kuljen, pystyn kävelemään lyhyitä matkoja, että tietenkin eri sitten maaseudulla. Mutta ehkä sen näköisesti, että okei, ehkä mä tänään kävelen sen 2 kilometriä, kun menen bussilla tai metrolla tai autolla. Tavallaan se sitten, että millä liikkuu ja millä tavalla liikkuu. Totta kai tässä alkaa miettiä, että joka tapauksessa metro menee tuolla, että onko siitä mitään hyötyä sitten, mutta ehkä kuitenkin se, että käyttää tätä jalkavoimaa, jotain muuta voimaa sitten siinä ennemmin kuin sitten jotain hiilivoimalla käyvää ajoneuvoa. Ja yksi mitä mä mietin, niin mitä kirjoitettiinkin tuohon meidän shorthand monimedia-julkaisuun, niin on esimerkiksi hakukoneen vaihtaminen Googlesta Ecosiaan. Niin Ecosia lupaa, että onko se 40 haun jälkeen vai kuinka monen haun jälkeen, niin heistuttaa 1 puun, joka kompensoi sitä hiilijalanjälkeä. Oh. Ja sitten näitä pieniä tekoja muitakin löytyy paljon, mitä voi tehdä. Ja ehkä sitten just seuraavassa jaksossa juuri se, että paljonko meidän piti tehdä sen eteen, että me ollaan kompensoitu nyt kaikki tämä. Ja viikon päästä, ensi viikon torstaina kello 14 meillä seuraavassa DocVerke 2-jaksossa kohtaavat nuorisotyöntekijä ja keksijä. Ja katsotaan, keksivätkö he yhdessä jotain uutta, mitä nuorisotyössä voisi sitten tehdä teknologia-avulla ja miten pelastaa se maailma. Kiitos. Kiitokset.